Morjesta! Tänään sulla on täällä jouluruokia tässä Lähimettän maastopoluilla. Tervetuloa mukaan! Olin tuossa pari viikkoa sitten ajamassa kaverin kanssa vähän metsälenkkiä pitkästä aikaa maastopyörällä ja se oli kyllä niin hauskaa, että oli taas pakko tulla tähän omaan lähimettäänkin pitkästä aikaa ajelee. On nämä maastopyöräajot jäänyt aika vähiin viime aikoina, minkä saattaa ehkä taas ajoissa huomatakin. Ajattelin myös samalla kuvailla vähän videolle näitä tämmösiä omia lempipätkiä tästä lähimettästä ja jakaa sitä eteenpäin. Tuntuu parastaan. Ennen kuin jalat herää. Viime yön oli toi Hannes-myrsky, mikä puhalsi Suomen yli ja tännekin tuli jonkin verran tuuli tuossa illalla ja yöllä. Voidaan samalla vähän katsoa tuolta poluille kaatunut puita tai jotain muita tuhoja. Aamulla koiran kanssa lenkillä näkyy muutama katkennut puu ja paljon oksia, mutta ei paljon muuta. Sähkötkin meillä meni illalla ehkä 10 minuutissa, mutta aika pienellä selvittiin ainakin täällä. Muualla ja tuolla saaristossa taisi olla vähän rankempaa. Se on kuitenkin aika hieno keli. Ihan pian pakkane. Polut on mintissä, aika kuivaa. Aurinko vähän paistaa tuolta. Loistava keli lähtee lenkille. Tästä tulisi alkuun tämmönen mukava kohta tonne kallionousu ja siitä lasku ja sit se jatkuisi pitkältä tonne oikealle vauhdikkaasti, mutta nyt ei voida ajaa sinne päin. Siellä on joku 4-5 koiraa. Niin jätetään toiseen suuntaan. Mut mä voin laittaa tähän pienen pätkän siitä, mikä mä oon tästä samasta kohtaa aikaisemmin kuvannut. Vaikka tosta. Ei laiteta siitä, vaan mennään ensin alas. Lähdetään toiseen suuntaan. Ja pistetään se, mikä mun oli tarkoitus ajaa, niin päälle itse asiassa tosta. Noin. Ja sit lasku kalliolta alas. Saa pienet vauhdit tähän metsäautopätkään. Vasemmalle. Oho. Noin. Se oli hauska. Se oli semmonen pätkä. Tervetuloa takaisin tämän päivän ajoihin. Ajellaan siis tällä hetkellä tässä Salon lähimettissä. Ja nämä on aika suosittuja ulkoilumetsiä. Täällä menee paljon polkuun ristiin ja rastiin. Tää on hyvät maastopyörälenkit, mutta täällä on myös aika paljon lenkkeilijöitä ja koiraulkoiluttajia ja muita, niin täytyy aina pikkusen sen mukaan ajella ja ottaa se huomioon. Niin kuin esimerkiksi nytkin tulee vasta. Moikka! Kiitos! Niin täällä ei voi, vaikka täällä hyviä pätkiä onkin, niin ei voi aina posottaa ihan niin sanotusti päämärkänä. No nyt vähän kiipeillään ylöspäin. Sitten seuraavaksi etsitään tuolta semmonen
ehkä vähän teknisempi lasku alaspäin. Pieni tämmönen kiipeäminen sinne laskun alkuun. Seuraava alamäkipätkä lähteekin tästä. Alamäkipainotteinen. No. Oho, vähän ohi siitä. Moi moi. Terve. Kuten näkyy, niin paljon muitakin ulkoilijoita. Sen takia oli pakko vähän myös immata tuohon loppuun, ettei ihan tarkoituksellisesti säikäytä muita. Varsinkin kun sai vielä jarrut tommosen pienen kosteutuksen tuosta lammikosta, niin vinkuu aika kivasti tuohon loppuun. Jatketaan eteenpäin. Tultiin tätä samaa nousupätkää ylös kuin äskenkin, mutta jatketaan tästä suoraan. Äsken mentiin tonne oikealle, nyt suoraan. Tulee tämmönen pieni lasku tonne metsätielle. Taas ei ketään. Toi. Lyhyt, mut hauska. Jatketaan eteenpäin semmoseen kohtaan, missä mä ihan ekoin kertoisin. Aloin harjoittelemaan maastopyöräilyä, niin harjoittelin droppia ekaa kertaa. Droppi ei järin iso, mutta droppi kuitenkin oli hyvä harjoittelupaikka ja kyllä se ekoin kerran jännitti ajaa siitä. Siinä oppi oikein hyvin. Ainakin voittamaan sen dropin pelon ja hallita vähän sitä tekniikkaa. Droppi tulee tästä. Niin kuin näkyy, ei järin iso. Sen voisi melkein jopa rullata alas. Mut siinä oli hyvä harjoitella ensimmäisiä kertoja. Ajetaan sit se droppi. Sen jälkeen tulee tommonen hauska vauhdikas pätkä. Joo, ollaan vaan varovainen, ettei tuu ketään vastaan. Mennään tästä. Muistaakseni tästä lähti kans ihan hauska laskupätkä. Ai. Oikealle. Se oli hauska. Eikä se hypyt vaan ei oo ihan yhtä timattia kuin nää polut. Ei se mitään.
muistelin pari viikkoa sitten, kun oli kaverin kanssa ajelemässä, niin mä menin täällä meikäläisen luomuorbealla. Ja kaveri paino Spessun turpalevo täyssähköllä. Ja pääsin myös kokeilemaan sitä kivikkoisessa teknisessä mäessä niin ylös kuin alaskinpäin, vähän pidempi nousu ja lasku. Ja täytyy sanoa, että nyt kun polkee siirtymiä tai ehkä näitä siirtymiinkään niin, mutta noita nousuja, niin on ruvennut miettiä itsekin, että vitsiläinen. Olisi se kyllä aika hieno peli, mutta ehkä mä en täyssähköä, semmoista täysmörssäriä kuitenkaan haluaisi semmoista painavaa, vaan ehkä ennemminkin jonkun kevyt sähkön. Nyt huvin vuoksi katsellut vähän noita Spessun Turpalevo SL:stä vähän kevyempää kevyt sähköä ja muun muassa Orpea Rise. Sitä esimerkiksi Spessusta miettinyt, että onko se jopa liian köykäinen. No 50 Newtonia vääntöä, mutta onko siihen riittävä avustus ja kestääkö se riittävä pitkä. Paino on kuitenkin siis joku 20 kiloa. Jos on kokemuksia, niin voi toki heittää kommenttia vinkkiä alle. Vai pitäisikö sitä vaan reilata enemmän niin, että luomullakin pääsis nousut vähän kevyemmin ylös. Se näyttää nyt tällä hetkellä todennäköisemmän vaihtoehdolta. Mut joo, mielipiteen ja kommentteja otetaan vastaan. Onko semmosessa järkeä? Onko se tulossa kenties jotain ihan parempia vaihtoehtoja tilalle? Nyt hyökätään myös. Tää on periaatteessa ihan vauhdikas pätkä. Tää on myös Strava-pätkä. Mut mä en jaksa nyt tykitellä tässä mitään Strava-aikoja, eikä mä kyllä mihinkään komeihin pääsiskään, mut omaa personal bestia vois koittaa. Mut joo, tästä menee Strava-pätkä. Me nyt vaan niin sanotusti löllötellään tää läpi. Ajaen tästä penkistä. Tää maastopyöräily on kyllä semmonen juttu, että välittömästi kun iskee tänne poluille, niin pulssi kohoaa taivaaseen heti. Kohta maalissa. Tähän loppus Strava-pätkä. Ja meikäläisen tuntuu tommosenkin jälkeen. Et on polkenut. Onpa kyllä hieno ilma. Ei oo yhtään semmoista kuralöllöä eikä yhtään niin upottavaa kuin esimerkiksi viikko sitten. Takaa komiasti voin varjot tonne maastoon. Sitten tyyliin taas tänne polulle. Tää menee suurin piirtein samaan suuntaan, tai siis täysin samaan suuntaan kuin missä droppi oli. Mut kiertää vaan käytännössä sen kallion toisen täältä alapuolelta. Ja sit jatketaan tosta semmoista suhteellisen mukavaa flow-pätkää kohti seuraavaa kallioa ja sit pientä laskuu sieltä kallion puolesta. Vähän vauhtia. Takaa tullaan. Moi. Otin tuon tuulensuojauksen tosta pois. Katsotaan vaikuttaako se jotenkin. Vähän niinku se meni vähän tohon rissiin eteen.
Vai miten hyvin tää taklaa ton puolin. Ai. On vähän näpeille tommonen pieni hokkari. Tää on varovasti. Tulee tommonen nousu tonne kallion päähän. Niihin mulle ei ainakaan tällä hetkellä jalkaa. Joten pakko taluttaa. Oho. Siinä oli jäätä. Ja nyt kun ollaan kallio päällä, niin ajellaanpa täältä alas. Se oli hauska. Hauska lasku. Ups. Oho, jäätä. Vähän jäätä. Hauska lasku. Mä en tiedä näyttääkö se miltään tästä kameras, kun se on tossa rintavaljais kiinni, mutta eipä ne taida oikein koskaan näissä tämmöisestä kuvakulmasta nämä kameroilla näyttää niin jyrkät kuin ne oikeesti on. Sitten on vähän tämmöistä perusjuurakkokivikko poluttelua. Ajetaan tuot pieni lenkki ja sitten semmoisen hakkuaukeen kautta pikkuhiljaa takaspäin. Tuossa voisi lopuksi vielä ajaa yhden Tuppuri MTB parkin radan läpi. Ottaa siihen semmosen hyvän lopetuksen. Mut nyt meillä on vielä tässä ihan mukavasti polkurallattelua edessä. Hoppla. Itse asiassa jätetään toiset höpöttelyt sikseen ja pistää vähän musiikkia päälle ja nautiskellaan ajamisesta. Tuosta musiikki päälle. Noin. No, siinä oli vähän semmoista mukavaa rallattelupätkää. Jatkuu toki vielä tässä hiukan matkaa, mutta nyt isketään seuraavalla tommoselle ihan mukavalle metsäpätkälle. Mä yritän vähän tykitellä sitä nopeammin. Katsotaan kuin käy. Siinä on 2-3 ojayletystä. Niissä on semmoista lankut siltoina ja ihan hauska pätkä. Eli lasketellaan sitä täältä vielä. Tää flow ulos. Tästä vettä pätkästä.
No ja sitten kohti seuraavaa. Mikäs tän? Aurinko rupeaa vähän laskee. Tulee vähän hämärämpää. Saa nähdä mitä vaikuttaa video. Ensimmäinen oja. Toinen oja. Kolmas oja. Hop. Oi. Tässä onkin näköjään lankku poikki. Siitä mennäänkin sitten taluttaen. Noin. No, se pätkä vähän katkes lyhyen. Mutta ei se mitään. Jatketaan vaan matkaa eteenpäin. On kiva kun löytyy omat lähimatkat näin paljon. Monipuolista ja hauskaa ajettavaa. Se on kyllä mukava juttu se. Vielä aurinko paistaa täältä matalalta. Pieni siirtymä tästä metsäautotien kautta seuraavalle polupätkälle. Ja tästä oikealle. Tästä lähtisi kans semmonen stravapätkä. Alkaa tämmöisellä aikamoisella kivikolla aluksi ja jatkuu teknisenä mettäpolkuna. Sen jälkeen nousee kallion päälle. Sieltä on kalliot lasku. Pätkän maaliin. Otti vähän polkimet kiinni. Mut niinku aikaisemminkin niin nyt ei oo meikäläisellä tällä hetkellä jalkaa painaa enää tähän tämmösiin mitään aikayrityksiä. Personal bestejä. Nyt vaan rallatellaan tälle mukavasti läpi. Mikä on Strava segmentti niin nimeltään segmentti? Joo. Tästä tuli joskus, kun painelin tai omaa personal bestia tai segmentillä, tai yritin, niin ton etes näkyvän mutkan jälkeen vastaan tuli hirviemo ja pari vasaa. Tästä tuli vähän reippaammin tästä mutkasta ja yhtäkkiä tuosta tässä seisoi hirvi ja pari vasaa. Kysyi vähän aikaa. Siinä mittailtiin toisiamme, että kumpi tässä väistää. Ja kyllä se oli minä, joka otti vähän taaksepäin askelia ja hirvet jatkoi siitä sitten omiin touhuihinsa eteenpäin. Mut kyllä siinä vähän sellainen jännitti, että mitähän se meinaa, kun mä tulin kuitenkin filareissa sellainen ihan reipasta vauhtia. Ja sit sillä oli nuoret vasat mukana. Mut eipä siinä mitään sen ihmeempää tapahtunut. On tähän pieni leikkaus. Ja katos, Hannes Myrsky on kaatanut segmentille eteen yhden puun. Tätä ei oo tässä aiemmin ollut. Se on eilen kaatunut. Sitten nousu kallion päälle. Tai silloin joskus kun ekoja kertoja ajelin, niin tää lasku täältä kalliolta oli aika jännän tuntuinen. Nyt se on pelkästään erittäin hauska. Ettei tuu ketään vastaan.
Ei tuu, ei muuta kuin alas. Se Strava-segmentti loppuu johonkin. Ei vaan näille päin. Oltais maarissa. Ui. Noin, ja sit otetaan tosta kuntoradan kautta siirtymä Tupuri MTB-parkkiin. Katsotaan sieltä joku hyvä rata meille lopuksi. Sitten mennään tänne toispuolella mettää. Tuolla on Linkkitorni mäki tuolla päällä. Sieltä lähtee muutamia ratoja. Nyt me mennään ehkä toisesta lähtöpisteestä. Tästä eteenpäin noin. Pieni flow-pätkä. Ja sit kiivetään tonne ylös, mistä lähtee, tai on toinen näiden ratojen lähtöpaikka. Ennen kuin ajetaan se rata, niin käydään vielä mun tän metsän lempipaikalla. Eli täällä kalliolla. Täältä on nimittäin todella hienot näköalat. Tää on mun lempipaikka tässä mettässä. Aika hienot näkymät. Joo, eiköhän me heilahdeta sinne viimeiselle radalle. Noniin, sit ollaan Ruukikuukiin lähtöpaikalla. Ajellaan se läpi. Katsotaan miltä rata näyttää ja toivottavasti ei ole puita kaatuneet. Niin, mennään. No niin, siinä oli tämän päivän ajelut. Ajettavahan tonne mettään jäi vaikka millä mitalla vielä. Mutta siinä oli muutamia omia lempipätkiä tuon mettän puolelta. Sitten vielä kokonaan tää Tupuri MTB-parkin puoli.
missä on enemmän noita merkittyjä alamäki painotteisia reittejä. Hei, minä kiitän. Se on näkemiin.